sai sieltä Valtarantaa vähän sitä. Niin tuolla kaukana tuossa. Niin, tuo seuraava sieltä. No paljon tuli. 3-5. Näävin IKV-nopeus. Harva Kosto on jäänyt eläkkeelle. Se on 18 vuotta. Eläkettä täyteen. Mä vaan sitten kerennyt tulla sitä. Eikö enää vieläkään muista, että miten se on tehty? Onko jäänyt mieleen? Odotaan. Kylläkin joskus. Tuossa sillan päässä vielä se vanha linjaradiomerkki, kun piti vaihtua liikenteen ohjausalue, niin piti aina kun tuli junalle siihen, niin olikohan se kakkonen, kohan se oli tässä. Olikohan se kakkosmerkki, mitä oli? Tämä on muuten komia kohta, johon haluaa video. Joo, nyt aivan päälle. Se on lähtenyt pois se merkki. Se oli tässä tuossa. Tässä se on ollut. Joo. Se on lähtenyt pois se merkki. Tästä monesti yöllä, kun lähti Kemiin pöydillä tästä, niin Ajaa. ja tuossa nuo liikennevalot. Monesti säikkäytti. Ne hämäsi siinä. Joo, melkein teki. samalla kohtaa. Ja katsokka, niitä on 2 päällekkäin tuossa. Ei saatana, tuolla punaiset päälle. Tässä kato tämä. Se säytti silloin. Niin. Ennen kuin oksasi alkaa katsomaan sit oikein. Niin, että miten se esiopasti ihan oli tuolla. Tästä on hyvä ottaa äkkiä lähdet ykkösräkkiin käytellä autojen kanssa kilpaa. Joo. Sehän lätkä se PK auki, kun vetää nyt ei niin. Se onkin taitolaji, että osaa ihan liian. Se oli siinä. Se oli nopea. Mä pääsin yömään. Kiisteemelle kummia kaivuviin. Tuossa Jaakko silloin kerran kun tultiin Torniosta, niin tuossa ylikäytävällä tai tuossa sillan päälle rillattiin, kun meillä oli sivuoveita auki siinä. Minä ei ollut mukana, mutta olet nää kertonut siitä. Joo. Mehän Kemppaisen kävin kanssa oltiin silloin. Käytettiin niitä mitään vielä Ovanniemen porukkaa tällä Torniossa ja sitten ne mentiin Ovanniemelle. Me piti odottaa, että siellä Lauvilan tulotolopalla, niin täältä Tornion suunnassa kun tultiin, niin minä otin kuvia tuossa silloin. Joo. Tässä oli grilli meillä silloin päällä, lättöä pysäytettiin tähän grilliin.
Taittaa se muuten olla. Mulla on muuten näistä muistikuvat sitä siltaa-hommasta, kun tultiin, se oli sillä pimeätä ne tylskää ajoilla, jossa ihmeteltiin, kun ei etumerkkejä. Joo, ne olisi aika oleellisia siinä suhteessa. Mutta pitää tehdä reklamaatio johonkin. Jos se on oikea juna, niin siinä tulee vähän olla. Kyllä JKV Sanna. Saa. On siellä toisessa suunnassa uusi merkki ainakin. Ja yksi 171 rakulku päätyy torniopasta vapaa 71. Mitä on tapahtunut? Tuo esiopasti korjaa. Joo, esiopasti. Tuossa on vähän. Joo. Ollaan sinne. Minusta tuntuu, että kun se pitäisi olla 721 laitteet siellä. Mä pitää kääntää ne vaihteita mennä sinne katsomaan. Niin. Sinne on tullut uudet laitteet, mitä pääsee nyt sinne ykköselle. Onko ne sähkövaihteet? En minä, jotakin uusia ne on, mutta kun siinä aseman kohdalla jo tällä hetkellä liikennöitävissä kuin 721. Mun käsittääkseni. Pitääkö soittaa sinne? Niin. Mennään nyt tonne lähemmäs, niin nähdään mikä siellä on tila. 38. Ei mäkään jouda. Mitä teki? Aviivalapalo. Mikähän ovi siellä on auki? Tämän vaunun takaa. Joo. Se oli joku asiakas. Se oli päällä. Joo, tässä 35. Vaikea ajaa SN350 täällä rajoittaa 20 ja tuota se menee ykköselle, niin miten se kun se oli 722 sen lupa? Eli 722 on vaan 721. Okei. Tässä Silloin kun täällä päivystettiin vielä, niin tuossa oli taukohuone tuossa tuolla päässä tässä kulmassa. Oli kahvitila, käytiin siellä. Eikö ollut teidänkin aikana sama projekti? Silloin kun se palo tuo takaisin ja Joo. se siitä tuo. Joo. Tuossa sitä käytiin kahvilla tuossa. Siinä oli määräysesimiehen tuosta paikasta. Niin oli, joo. Niin oli. Tultiin tuolta sitten aina veturilla tähän parkkiin ja löytiin kone seis ja kahville. Ja... Tässä oli silloin se Tornion 150-vuotisjuhla, joka ajettiin tässä, niin tätähän me huilattiin päivää ees takaisin tässä. niin oli joo. Tuolla on se Ruottinlätään tuolla ja tuo aita tuolla.
kolmonen on semmonen, että ihan sama miten se sitä painat ja aina se puhaltaa saatana paksu sulle tyhjäksi. Niin joo. Niin se viesti, että sulle on toinen. Joo. Se on niinkö ihan... Sitä ei Se pitää painaa 5 metriä ennen sitä. Joo. Jos 6 metriä ennen painat, niin vittu varmat ja pysähtyy. Niin joo. Kato merkitty nopeus päin. Niin on merkitty nopeus. Mitä? Ei vitti ihan täyttä taulua painaa. On se, mutta siinä on naapurimaan. Niin on, mutta mä että on sillä meidän kielet mei. Paitsi että sillä Ei siinä ole kieliä, se on vain niin toi on muuten, joo. Eikö tämä ole se nummelinimmäinen kun suunnittelee, mutta oliko se tämä vai se seuraava, vai onko ne molemmat? Ne ruotsalaiset muista käyttää noita kissoja. Mitä? Ei ne ruotsalaiset. Mennään he sinne, kato tänne, täällä on joku vessa ja matto. Kuskillakin tuli jostakin syystä Jarno korvalaita nousi ysteen just sinne. Onneksi vain turvalaita. Minä asuin silloin muutama vuosi tuossa niin se tulee tähän menee kohta tuo tie yli tuosta niin tuossa Kirkonmäellä. Siinä on kirkon ylikäytävällä. Niin siitä kun menee yli. Siihenhän se päättyy. Mennäänkö ihan perille asti vai Menee ihan perille saakka. Niin kuin Ämmänsaaressa. täällä? Kytkin puskimeen alle. Me en muuten uskalla tehdä sitä ilman, että joku on katsoa. Ei kannata. Eikä. Jos toi on vähän matala. Niin on matala. Naamioitu hyvin. Oo. Meillä on toinen mukava potero täällä kuitenkin. Se ollaan nyt. Koskeleeko isä? Oli asia. Eikö se muuta lailla?